In New York! Täällä ollaan, New Yorkissa. Päästiin just lukeen Airbnbin eteen ja kohta miehen pitäisi tulla tuolta. Oi perkele, se tulee. Mitä? Särkkikö päätä? Ei. Ei. Moro. Elää tässä aamupalaa, kun ei ollut lusikkaa tuolla, niin pitää syödä. Yo, what up? Nyt on tilanne se, että on New Yorkin rosterissa kisapäivä aamu ja mä oon saanut 2 vierasta tänne. DJ ja kuvaaja. Eli Norjan reissu PT2 käytännössä, mutta on New Yorkissa. Ja kisat alkaa tuossa 2 tunnin päästä. Aamulla käytiin vetämässä. Ei vedetty, älkää ulku. Aamulla vedettiin vähän vahvempaa, niin jaksain. Nyt laittaa Walmarttiin. Käydään hakemassa äijälle lippis, koska hipsaja, joo. Sulle jotakin pepantteja. Mulla on jotakin parantavaa ainut, että mä voin keilata paremmin. Ei oo siis hirmu hyviä, ei oo nyt mennyt tällä reissulla keilaksi, mutta ehkä se nyt kun tänne tulee ehkä se nyt kun tuli nää pojat tänne, niin se lähtee onnistumaan. Pakko heittää pikku saudat, eikö aika hieno huppari? On vähän likainen, mutta... No joo. Paskan näkö. Mutta energiajuomat. Weekend boogie. Kamera käy. Elä sano, jos se kamera käy. Tuo on meikän vinkki. Koska se muuttuu ihan siis... Mikä? Ihan siis... Vitturpakin vaan. Vittur. Jotakin pelisnäkkiä pitäisi ehtiä tästä. Siis että ei mitään herkkua, vaan semmoista jotakin, että jaksaa. Nää on aika hyviä tämmöset cheesit. Jos mä nyt löydän ne gluteenittomat. En löydä gluteenittomat. No on joku kreippi. Mitäs nää on? Eid. Nyt ollaan löydetty nyt ollaan löydetty Jenkkien paratiisi. Ainut hyvä osio Walmartissa. Rehellisesti nää on aika kehnot valikoimat verrattuna Suomeen, joten ei tää nyt oo niin hieno juttu. Mutta täällä on paljon hienoja siis täällä on paljon hyviä juomia, mitä Suomessa saa. Tää on aika kovaa. Toi on kyllä aika kovaa. Itse ottaisin kyllä ihan ennemmin tämän maketin. Näin, vaivasti. Oi. Tää on ihan hyvän näköinen. Oot sinä maistanut? Vittu on tuu. Jos saatat molempia, otapa toisikin kätteen. Siinä sä seisot. Saatanan seksikkä. Konekiväärit molemmissa käsissä ja huuda vaan freedom! Anything else? No thanks. First window. Thanks. Hyvin meni. Vittu. Haluaisin tähän pienen selvennyksen, että nyt tässä New Yorkin kisassa, niin tässä on 132 pelaajaa. Me pelataan 2-8 sarjan osiota tänään ja huomenna, jonka jälkeen 40 parasta jatkaa. Ja lähdetään nyt sillä eteenpäin, että se on nyt vähän niinku semmonen ensimmäinen juttu. Eli 40 joukko ja pelataan hyvin. On tupla 20 jäljellä. Mitä? Pistän poikki. Ihan sama kuin paljon ne ikinä halukaan, ne ei ikinä ole, ne on väärä valottaa. Yksi askel mun kengis lupaa sua kaduttaa. Ja tää kruunu on hevi, sain tää ilman apua. Ja aina kun me tullaan, mun baby kääntää päät. Ja 100 dullaa, jos kuivalla on päät. Mitä ikinä me tehdäänkään, pidetään oma pää. Ei me seurata ne trendejä, kun me niitä tehdään. Kisaa takana ja ei nyt mennyt hirveän hyvin. Aloitin ihan hyvin. Ois pitänyt tulla alkuun paljon enemmän, mutta mä tein muutamat tyhmät heitot siihen väliin ja loppu oli aika haastavaa, mutta sanotaan, että ei nyt vielä ole ihan kaikki menetetty, että huomenna vaan tarvitaan aika iso peli, mutta on mahdollista. Mutta päällimmäiset fiilikset, rehelliset fiilikset, pitääkö tässä olla rehellinen? Pitääkö mulla olla rehellinen? Kyllä. Aika paska, vituttaa. Kello on nyt 10, loppu just siis peli ja lähdetään nyt hotellille, tai itse asiassa Airbnb:lle lepäämään. Ja huomenna aamulla taas jatketaan, että eikö nukkumaan vaan välissä. Huomenna uusi päivä. Jees, palataan. Aamukoveri. Jou, huomenta.
toinen kisa-aamu. Ollaan just pikku aamu kävelyllä ja venyttelyllä. Kisat alkaa kohta ihan hyvillä fiiliksi. Pitäis saada tänään iso päivä ja pelattua hyvin. Mutta en mä tiedä, kaikki on mahdollista. Lähdetään kahtoon. Kello on 10.06. Taas on ihan vähän kiire. Ei pahasti, mutta kyllä me keretään. Sieltä tulee DJ. Piti odottaa tässä. Piti laittaa hiukset ja piti laittaa korut ja piti vaatteet ja kengät ja housuja ja paita. Ja... minä olen vain mies. Ei. No joo, ne on näitä. Lätää tästä. Meillähän on 2 hengen huone ja nyt meitä tulee 3 yön jälkeen pois. Kyllähän se mietityttää varmasti, mutta se on elämää. Mitä? Eikö tätä ollut eilen? Yes, ei ne huomannut mitään. Eikö tätä ollut eilen 2? Ei, mä ei tullut. Nyt tultiin hallille. Kisapäivä numero 2. Tänään pitää heittää ihan helvetin hyvin. Luke aloitti kaudella, nyt on eka sarja. Tänään pelataan 8 sarjaa ja mahdollisuudet on päästä 44 joukkoon, eli jatkopeleihin. Aletaan seuraa tätä thrilleriä. Mä tiedän, että on ajatonta. Voitte sporttaa, mulla on ihan oma maraton. Tulin from the struggle, tää ei oo mitään vainkoa. Nah, mun piti tehdä valintoi, yeah. Ajatonta, tää on rajatonta. Ajatonta, ei ikin lähes mihinkään, se on mahdotonta. Yeah. Ajatonta. 3 sarjaa pelattu. Ihan hyvä alku. Joo, jatketaan vaan hyvää rauhallista peliä, omaa peliä. Nyt sai ihan hyvän fiiliksen, kun tuntuu luottavainen heitto ja hyvä fiilis. Ja en mä tiedä. Yritetään vielä 5 sarjaa pelata hyvin. Täällä hallissa on melkein 50 rataa. Vertauksena Joensuun Kosmikissa on 14 rataa, joten tää on pikkasen isompi. Saa vähän kierrellä noiden pallojen kanssa, kun just oli tuolla toisessa päädyssä ja nyt siirryttiin tänne alkupäätyyn. Lukella on ihan hyvä meininki. Äsken heitti hulluun sarjan 269. Nyt jos heittää vielä 2 sellaista, niin ollaan jatkossa. Katsotaan, miten se paikko lähtee. Mä tiedän, että on ajatonta. Voitte sporttaa, mulla on ihan oma maraton. Tulin from the struggle, tää ei oo mitään vain. Ei kyllä perkele, niin tää on kyllä mulla täällä. Ota sitä mikkiä ja... Mulle pakotettiin mikki tähän nyt kätteen, niin mun pitää antaa jotakin kommentteja tästä. Mä pelasin ihan hyvin. Omasta mielestä pelasin hyvin tänään, mutta ei vaan. Ei tarpeeksi tulla liikaa vittu missejä, siis tyhjiä. Tuli varmaan 9 yhteensä tähän 16 sarjaan, aivan liikaa. Ei voi tulla niin paljon. Niihin meni 120 pistettä ja jos mun totaali oli niinku plus 110 ja jatko olisi riittänyt ehkä plus 220, niin jos mä olisin tehnyt kaikista niistä, olisin vaan pelannut paremmin, niin se olisi ollut siinä. Ei mitään. Joo. Silloin kun menee huonosti, niin silloin ei voi kehua mitään. Tai siis vikahan aina kaikissa muissa. Itehän hän tekee tällaista. Ite mä oon ihan perfekti. Ei mitään oikeesti. Ja siis kiva halli. Siis ihan hyvä oli keilata. Kiva oli keilata tässä ja... No joo. Ja ei mitään sinänsä. Ärsyttää kun tuntuu ihan hyvältä keilaaminen, mutta... Tavallaan niinku... Onneksi oli fanit mukana. Fanit mukana. Kamera päällä! No niin! Ois sitten taas kamera päällä. Siellä takanakin. Vai, voi Sanna uudestaan. Olenkohan me vähän liian vanhoja? Hi! Hi, that's my mom. Is that your boss? There you go. Tosiaan ollaan tultu Trampapuistoon, Trampaparkkiin. Mä en normaalisti uskalla käydä tämmöisissä, mutta nyt mä ajattelin rykäistä oikein kunnolla. Tää on vähän niinku elämästä tai kuolemasta kyse. Tässä Todennäköisesti ollaan jossakin... First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. I grew strong, and I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that same
Moi vielä tän kerran täältä Rochesterista. Kisat ohi. Nyt tulee tää 5,5 viikon, melkein 6 viikon jenkkireissupaketti kilpailuiden osalta. Ja rehellisesti aika pettynyt fiilis oman tekemiseen. On ollut aika tosi vaikea kuukausi. Ei ole oikein saanut pelejä käyntiin missään vaiheessa. Mutta tää on tätä. Ja varsinkin tänään pelasin ihan hyvin ja oli ihan hyvä fiilis. Ja tavallaan ihan positiivinen niinku lopettaa tolleen, että saa ihan niinku omasta mielestä ihan ok pelaamista. Siihen on aina hyvä lopettaa, mutta eipä mitään. Nyt on tilanne se, että jatketaan tästä vielä päänykiin niin sanotusti. Pakko näyttää tuo. Shout out. Shout out the Elias Funny. Milloin mulle tulee tommonen? Ja ootakoot. Ja tosiaan niin, Nykin keskustaan vielä lähdetään tai sinne päänykiin. Lähdetään sinne kuvaa vähän kotsaa ja katsomaan meininkiä ja sitten pari viikkoa päästä kotiin Suomeen. Pari viikkoa Suomessa ja sitten takaisin Jenkkeihin. Täällä jatkuu kisat. Sitten tehdään vielä Nykin keskustasta tai sieltä päänykistä tehdään sitten toinen video. Se ei liity keilaukseen, mutta tehdään jotain muuta. Tehdään vähän rennompaa kontsaa ja chillimpää. Ei ole kisameininki, mutta joo, tältä osaa pelivlogi nyt poikki. Ja kiitos, että katsoitte. Nähdään.